Kerran se viettänyt 20 vuotis juhlasynttäreitä. Eikä mennä mukaan. Lumilinna oli aika yllätys mulle itsellekin, että sieltä löytyy lumikappelia, jossa tosiaan pääsee vaikka naimisiin. Löytyy ravintolaa puolta, jossa voi syödä ja ottaa vähän pientä naposteltavaa. Sen lisäksi siellä on lumihotelli, jossa voi jopa yöpyä. Siellä oli niin jäästä tehty oikein kokoinen traktori. Siitähän mä innostuin. Elsi nyt ehkä tykkäsi enemmän niistä niin kauniin näköistä jutusta, mutta mä olin siellä niin pyörimässä ja... Siellä on niin paljon pieniä yksityiskohteita, että täytyy kyllä oikein ajatuksella kävellä huoneesta toiseen. Aina löytyy jotain uutta ja hienoa. Yllätti kyllä ihan täysin, mitä kaikkea siellä oli. Oli valtaisa. Kyllä Kemi osaa juhlat järjestää.